Terve kaikki. Miksi mä ja mennään nyt sitten heti asiaan, ei jaaritella turhia. Miksi mä haen Finnmatkojen Suomen parasta duunia hotellitestajaksi Kreetalle? No, mä oon tämmönen matkailuhullu ja tykkään olla ulkomailla. Oon käynyt Espanjassa, Turkissa, Kreikassa, Gibraltarilla, Tanskassa, Virossa, Ruotsissa, sanonko jo Turkissa, Saksassa, Latviassa, Tanskassa, Portugalissa ja vähän kaikkialla. Eli mä oon tämmönen matkustushullu. Ja mä koin, että Finnmatkojen hotellitestajan homma olisi mulle just sopiva, koska en ole käynyt vähän aikaa ulkomailla. Ja olisi niin mukavaa päästä tekemään jotain semmoista uniikkia ja mielenkiintoista, mitä ei ole ennen kokenut, eli kesätöitä ulkomailla. Ja mä olisin todella hyvä tässä hommassa, koska mä osaan just katsoa asiat oikein päin ja testata hotellia, koska mä tykkään niin ulkomailla olemisesta ja hotellien viihtyvyydestä. Ja siis toki mä tykkään tehdä myöskin muuta kuin makoilla hotellissa, mutta anyways, se olisi jännittävää testata hotelleja Kreetalla, koska mä en ole, vaikka Kreikassa on käynyt, mutta en ole käynyt vielä Kreetalla, mä oon käynyt tuolla Lefkasissa. Ja Lefkas oli mielenkiintoinen paikka ja sitä kautta mä vähän rakastuin Kreikkaan. Ja vielä itsestäni minut voi löytää Facebookista, YouTubesta, Instagramista ja Twitteristä. Eli olen aika sosiaalinen heppu ja uin sosiaalisessa mediassa kuin kalavedessä. Ja edelleen toivon kovasti, syvästi, koko sydämeni pohjasta, että pääsisin hotellitestajaksi, koska mä oon ollut pitkään. Mulla ei ollut pitkään aikaa mitään muuta tekemistä ja tämmönen kiinteistönhoitaja puistopuutarhurin koulutuksella oma kaveri, joka osaa suomea, ruotsia ja englantia, niin olisi aika passeli kaveri hotellitestaajaksi, joten toivossa on hyvä elää.